Isaskarin testamentti. Isaskarin sanojen tallennus. Hän kutsui poikansa ja sanoi heille: kuulkaa lapseni, isänne Isaskaria. Taivuttakaa korvanne sanoilleni, te, jotka olette Herran rakastettuja. Minä olin 5. Jaakobille syntynyt poika, kun lemmenmarjojen palkka. Sillä Ruuben toi lemmenmarjoja pellolta, ja Raakel tapasi hänet ja otti ne. Ja Ruuben itki, ja hänen äänestään äitini Leea tuli paikalle. Nämä lemmenmarjat olivat suloisesti tuoksuvia hedelmiä, joita Aramin maa tuotti ylängöllä vesiputouksen alla. Ja Raakel sanoi: minä en anna niitä sinulle, sillä ne saavat olla minulle lasten sijaan. Niitä hedelmiä oli 2. Ja Lea sanoi: olkoon sinulle tarpeeksi, että olet ottanut neitsyyteni aviomiehen. Tahdotko ottaa myös nämä? Ja hän sanoi: katso, olkoon Jaakob sinun tykönä tänä yönä, poikasi lemmenmarjojen sijasta. Ja Lea sanoi hänelle: älä kehuskele, äläkä mahtaile itseäsi, sillä Jaakob on minun ja minä olen hänen nuoruutensa vaimo. Mutta Raakel sanoi: kuinka niin? Sillä minulle hänet oli ensin kihlattu, ja minun tähteni hän palveli isäänsä 14 vuotta. Mitä minun on tehtävä sinulle, sillä ihmisten viekkaus ja kavaluus ovat lisääntyneet, ja oveluus menestyy maan päällä. Ja jos niin ei olisi, sinä et nyt katselisi Jaakobin kasvoja, sillä et sinä ole hänen vaimonsa, vaan oveluudella sinut annettiin hänelle minun sijastani. Ja minun isäni petti minua ja vei minut pois tuona yönä, eikä antanut minun nähdä häntä, sillä jos olisin ollut siellä, ei näin olisi tapahtunut. Ja Raakel sanoi: ota 1 lemmenmarja, ja toisesta saat vuokrata hänet minulta 1 yöksi. Ja Jaakob yhtyi Leaan, ja hän hedelmöittyi ja kantoi minut. Ja tuon vuokran tähden minua kutsuttiin Isaskariksi. Sitten Jaakobille ilmestyi Herran enkeli, sanoen: Raakel. Raakel tulee kantamaan 2 lasta, sillä hän on kieltäytynyt yhteydestä aviomiehensä kanssa ja on valinnut pidättyvyyden. Ja jos äitini Lea ei olisi antanut niitä 2 hedelmää hänen seuransa puolesta, hän olisi kantanut 8 poikaa. Ja tämän asian tähden hän kantoi 6 ja Raakel 2. Koska noiden lemmenmarjojen tähden Herra vieraili hänen luonaan, sillä hän tiesi, että lasten tähden hän tahtoi yhtyä Jaakobin kanssa, eikä mielihyvän himon tähden, sillä hän meni pitemmälle ja myös seuraavana päivänä luopui Jaakobista, että saisi myös sen toisen lemmenmarjan. Siksi Herra kuuli Raakelia noiden lemmenmarjojen tähden, sillä vaikka hän halusi niitä, hän ei syönyt niitä, vaan vei ne sille korkeimmalle papille, joka oli tuohon aikaan, ja uhrasi ne Herran huoneessa. Kun minä siis kasvoin, lapseni, minä kuljin sydämen oikeamielisyydessä ja tulin viinitarhuriksi vanhemmilleni ja veljilleni
Ja minä toin hedelmiä pellolta niiden vuodenaikojen mukaan, ja minun isäni siunasi minua. Sillä hän näki, että minä kuljin vaatimattomuudessa. Enkä minä ollut hätäinen teoissani, enkä pahan tahtoinen ja pahaa puhuva lähimmäistäni vastaan. Minä en milloinkaan puhunut ketään vastaan, enkä minä tuominut yhdenkään ihmisen elämää, vaan kuljin silmieni vaatimattomuudessa. Kun minä siis olin 30 vuotta vanha, minä otin itselleni vaimon, sillä minun työntekoni vei pois voimani, enkä milloinkaan ajatellut mielihyvää naisen kanssa, vaan minun työtekoni kautta minun uneni oli minulle tarpeeksi, ja minun isäni aina iloitsi vaatimattomuudestani. Sillä mitä työtä ikinä teinkin, minä uhrasin ensin Herralle, pappien käsien kautta, kaikesta tulostani ja kaikista ensihedelmistä. Sitten isälleni ja sitten otin itselleni. Ja Herra lisäsi kaksinkertaisesti hänen lahjansa minun käsiini. Ja myös Jaakob tiesi, että Jumala auttoi minun vaatimattomuuttani, sillä jokaiselle köyhälle ja jokaiselle ahdistuksessa olevalle minä annoin maan hyvyydestä, sydämen yksinkertaisuudessa. Ja nyt kuulkaa minua, lapseni, ja kulkekaa sydämen vaatimattomuudessa, sillä siinä minä olen nähnyt kaiken, mikä on miellyttävää Herralle. Vaatimattomat eivät himoitse kultaa, eivätkä riistä petoksella lähimmäistään. Ei ikävöi selviä herkkupaloja. Eivät iloitse vaihtelevista vaatteista, eivätkä kuvittele elävänsä pitkää elämää, vaan he ainoastaan odottavat Jumalan tahtoa. Eikä vääryyden hengillä ole mitään valtaa heitä vastaan, sillä ei hän salli mielessään ajatusten naisellisesta kauneudesta, että hän ei saastuttaisi mieltään turmeluksessa. Ei kateus voi astua sisään hänen ajatuksiinsa. Ei mustasukkaisuus sulata pois hänen sieluaan. Eikä hän mieti tyydyttämättömän himon täyttämisiä, sillä hän kulkee elämän oikeamielisyydessä ja katselee kaikkia vaatimattomuudessa. Ei hyväksyen silmissään pahuutta maailman vääryydestä, ettei hän näkisi yhdenkään Herran käskyn kieroon vääntämistä. Pitäkää siis Jumalan laki, lapseni, ja ottakaa vaatimattomuus, ja kulkekaa vilpittömyydessä, ei tutkien liian uteliaasti Jumalan käskyjä, ja lähimmäisesi tekemisiä, vaan rakastakaa Herraa ja lähimmäistänne. Säälikää köyhiä ja heikkoja. Kumartakaa selkänne maan viljelyyn ja raatakaa maan kyntämistä. Kaikilla maanviljelyn tavoilla uhraten lahjoja Herralle kiitoksella, sillä maan ensihedelmillä Herra siunasi minua, aivan kuten hän siunasi kaikkia pyhiä Aapelista tähän saakka. Sillä ei sinulle ole annettu muuta osaa kuin maan hedelmällisyys, jonka hedelmät nousevat työnteon kautta. Sillä isämme Jaakob siunasi minua maan ja ensihedelmien siunauksella. Ja Herra ylisti Leeviä ja Juudaa Jaakobin poikien keskuudessa, sillä Herra valitsi heidät, ja yhdelle
hän antoi pappeuden, toiselle valtakunnan. Heitä siis totelkaa ja kulkekaa isänne vaatimattomuudessa, sillä kaadille on annettu tuhottavaksi ne kiusaukset, jotka ovat tulossa Israelin ylle. Minä tiedän, lapseni, että viimeisinä päivinä teidän poikanne hylkäävät vaatimattomuuden ja tarttuvat kiinni ahneuteen, ja jättäen vilpittömyyden he lähestyvät pahuutta. Ja hyläten Herran käskyt he pitävät kiinni Beliarista, ja jättäen maanviljelyksen he seuraavat pahoja suunnitelmiaan, ja heidät ajoitetaan pakanain keskuuteen, ja he tulevat palvelemaan vihollisiaan. Ja käskekää te siis näitä asioita lapsillenne, että jos he tekevät syntiä, he palaisivat nopeammin Herran luokse, sillä hän on armollinen ja johdattaa heitä, jopa tuo heidät takaisin maahansa. Minä olen 122 vuotta vanha, enkä tiedä kuoleman syntiä minua vastaan. Lukuun ottamatta vaimoani ei minulla ole ollut naisia. Minä en milloinkaan tehnyt haureutta silmieni ylimielisyydessä. Minä en juonut viiniä, että minut olisi sen kautta johdettu harhaan. Minä en himoinut mitään niitä haluttavia asioita, jotka olivat lähimmäiseni. Vilppi ei milloinkaan astunut sydämeeni. Valhe ei koskaan ohittanut huuliani. Jos kuka tahansa mies suri, minä itkin hänen kanssaan ja jaoin leipäni köyhien kanssa. Minä en milloinkaan syönyt yksin. Minä en siirrellyt maamerkkejä. Kaikkina päivinä minä tein jumalallisuutta ja totuutta. Minä rakastin Herraa kaikella voimallani. Samalla tavalla minä myös rakastin jokaista ihmistä kuin omia lapsiani. Niin te myös tehkää näitä asioita, lapseni, ja jokainen Beliarin henki pakenee teistä. Eikä mikään pahojen miesten teko hallitse teitä, ja jokaisen villipedon te alistatte, pitäen itsellänne taivaan Jumalan, kulkien ihmisten kanssa sydämen vaatimattomuudessa. Ja hän käski heitä, että heidän tulee kantaa hänet Hebronille, ja haudata hänet sinne luolaan isien kanssa. Ja hän ojensi jalkansa ja kuoli, Jaakobin 5. poika, hyvällä vanhalla iällä, ja jokainen jäsen voimakkaana, ja voima heikentymättömänä, ja hän nukahti ikuiseen uneen.